Heippa hei! Planeroi kanssani taas. Ja tällä kertaa mä valkkasin tämmösen tosi vanhan kitin, jota ei edes saa enää. Ja mä olin ihan varma, että mulla olisi tähän fullboxit, mutta mulla ei ole. Joten mun piti keksiä siihen jotain muuta. Ja mä näytän ne kohta, mutta siis tää on Planet Girlin tämmönen joku sitrus-setti, missä on näitä tämmösiä kolmen täpän tehtävälistoja, sitten on tämmösiä vasheja ja pieniä noita ikoneita, ja sitten on viikonloppubannereita ja tehtävälistoja, ja sitten on ombre-checklistejä, ja sitten on muutama otsikkotarra, ja sitten siihen settiin kuuluu tämmönen tosi pieni sitrus-pampula-juttu. Mutta koska fullboxeja ei ollut, niin mä sitten metsästin tuolta mun kätköistä, että jos se löytyisi jotain tämmöistä mahdollisesti teemaan sopivaa, vaikka tää nyt on sitrus, niin mä valkkasin tällaisia kesäisiä juttuja, ananaksia ja muita. Mulla on tämmönen Lovely Nanicone kesäsetti, mistä mä ajattelin noita ananaksia ja ehkä vesimeloneja ja jätskejä, koska nyt on niin kesäiset ilmat ollut pari päivää, niin mä toivon, että ne jatkuisi ensi viikollakin. Ja sit koska fullboxia ei ollut, niin mä ajattelin, että mä sit yhdellä päivällä laitan tällaisen. Nää on tällaisen kuin Fraffe. Se on jossain Aasiassa tää kauppa. Mutta mä en tiedä, mitä se nykyään niin kuin sillain tekee. Mä oon yhden kerran vaan tilannut tältä, että tekeekö se sit vielä hirveästi tarroja vai tekeekö se lähinnä jotain kortteja tai jotain. Mutta löytyy ihan tällä nimellä mun mielestä kyllä Instasta tai sitten jollain muulla, mutta toi on kyllä varmasti mukana siinä. Mutta siis tosiaan tällaisen ajattelin laittaa jonnekin sinne. Ja sitten pahoittelen, lapseni sai hepulin. Saatto kuulua tuolla taustalla. Sitten on Laimen Mortarin tällaisia pieniä niitä semmosia, mitä laitetaan sinne ylös. Ylöslaatikon, en mä tiedä miksi mä näitä sanoisin, niin sellaisia. Ja sitten on tämmönen washi-kirjanen, missä on kultafoilia. Ja mä ajattelin, että täältä voisi mahdollisesti joku sopia tähän väreihin, koska tuossa alkuperässä nyt oli mintuvihreätä ja vaaleanpunasta. Ja sitten on kasa Peaceful Mind Designin tarreja. Noin kynsilakkoja ja sitten on tämmösiä kotityöjuttuja ja tällaisia viikonloppupannereita, koska mä en tiedä, miten paljon mulla jää tilaa. Meillä on aika paljon actionia ensi viikolla. Ja sitten trackereita on kahta eri väriä. On tommoset tummemmat ja sitten on pastellit. Sitten on lenkkareita, imureita ja lattianpesutarroja ja sitten on noita takeaway kahvikuppeja. Sitten on tää on Pink Owl Party Studio. Ehkä. Mä luulen, että mä sanoin sen nimen nyt oikein. Siinä on niin monta sanaa. Ja mulla on mun tyttären 3-vuotias synttärit, joten tää menee sitten sitä merkkaamaan. Ja sitten on takoja Stickerifikiltä. Ja sitten on muutama arkki Lily Pink Princeiltä. Tällä kertaa ei ole vesitrackereita. Mä ajattelin, että mä nyt säästän kaiken tilan ja kaiken mun energian ensi viikon hommiin. Planner Pressiltä kakkutarroja. Ja sitten on Sweetix Stickersiltä näitä synttärijuttuja, joita siitä tätä kauppaa ei ole, mutta koska mulla on näitä, mä haluan käyttää. Ja sitten on Libby & Co. tällaisia lunchbox-tarroja. Mun pitää tehdä mun pojalle kouluun yhdelle päivälle sellainen eväs mukaan, kun ne lähtee luokan kanssa retkelle ja koulusta saa vaan jonkun kämmösen makkaran ja pillimehun, niin pitää vähän jotain syötävää sinne laittaa. Mutta ruvetaan hommiin! Mä unohdin näyttää ton viime viikon. Mä näytän sen taas jossain kohtaa vähän myöhemmin, mutta nyt mä vedän tosta noi muistilaput pois. Niitä oli aika iso kasa, niin kuin tossa saattoi ehkä vähän näkyäkin.
meillä on selkeästi kesäloma tulossa, koska isoilla on koulun puolesta hirveästi kaiken näköistä ohjelmaa ja sitten mineillä on viimeiset kerhokerrat tulevalla viikolla. Ja sitten on vielä kaverisynttäreiden viettämistä ja sitten meillä alkaa minien kanssa kesäloma. Tai no eihän mulla nyt ole kesälomaa sillä tavalla. Ainahan mä oon lomalla, kun lasten kanssa on kotona. Mutta minit ei mene enää kerhoon ennen syksyä. Tai no, mun nuorin poika menee eskariin ensi syksynä. Se ei mene sitten edes syksyllä enää kerhoon. Ja toi vasivihko, mitä mä tossa nyt esittelin tuossa alkupätkässä, niin mä en mennyt saada sieltä noita tarroja irti ja mun piti huutaa mun mies irrottamaan niitä tarroja sieltä, koska ne on niin ohuita, niin ne oli tosi vaikea saada sieltä mitenkään irti ilman, että sieltä lähtisi sitten ihan se koko takaosa mukana. Mutta mun mies sai ne sieltä, tai sen yhden tarran sieltä mulle revittyy ja sitten sen seuraavan mä sainkin itse, kun mä tiesin, että mitenkä se sieltä kannattaa vääntää irti. Sinne meni tosiaan maanantaille ja tiistaille minien viimeiset kerhokerrat ja sitten sinne meni tommoset sydämet merkkaamaan sitten niitten kerhoa. Ja sitten noilla tommosilla sitruslippusilla mä merkkasin kaiken näköisiä menoja, mitä nyt tuolla tulevalla viikolla on. Ja sitten kaikki noi 4 telkkaria mä käytin tähän. Koska sitten noi lopputarrat, mitä tästä nyt jäi, niin mä tuun käyttämään sitten ihan sekalaisesti siellä täällä. En enää yksinään tätä kittiä, koska tässä ei ollut niitä fullboxia ollenkaan. Ja kuten aina, mä en osaa laittaa noita tarroja sillä, että se riittäisi kumpaankin suuntaan. Ja tosiaan toi vasivihkonen, niin se on AliExpressistä tilattu. Ja sen ei montaa euroa maksanut. Ja se on tosi kaunis. Niitä kaikkia sivuja on 2 kappaletta. Että sit niitä voi hyvällä omalla tunnolla käyttää. Ja tässä mä mietin, että mitä mä laitan tohon viikon ruokalista juttuun. Ensin mä mielisin, että mä laitan kaikki 7 tuommoista haarukkaveitsipampulaa tohon. Mutta siihen ei olisi mahtunut noi trackerit. Joten mä luomuin siitä ideasta. Ja loppujen lopuksi mä en laita siihen mitään. Mä kirjoitan kynällä siihen noin viikonpäivien etukirjaimet ja mä tulen nostamaan ton tarran tosta tonne ylös. Mut sinne meni 2 trackeria, mihin mä saan sitten seurailtua vähän sen, että mitenkä aktiivisesti sitä sitten ensi viikolla noudattaakaan niitä trackattavia asioita. Mulla oli vähän vaikeuksia. No niin, sieltä näkyy sitten, miltä se viime viikko näyttää täytettynä. Mutta tosiaan olin sanomassa, että mulla oli vähän vaikeuksia nyt näiden tarrojen kanssa, koska jotenkin ei nyt. Tuntuu, että koko ajan puuttu joku tarra, koska tässä ei ollut edes puolivokseja. Ja mä olisin taas tarvinnut puolivokseja muutaman tänne. Mutta kun niitäkään ei ollut, niin tuntuu jotenkin, että hirveän vaikea saada mitään paikoilleen, mutta nyt mä vedin sitten noi sivut ensimmäistä kertaa varmaan ikinä plannerista pois. Mä halusin kokeilla, miltä tuntuu planneroida niin, että ne ei oo siellä plannerissa. Ja kun tossa kun mä kirjoitin noita numeroita, niin ton kynän kanssa se oli vähän hankalaa, koska ne sivut on jo tosi pehmeitä siellä, kun on niin paljon tarroja ja ne on kohonnut ne sivut. Niin se oli jotenkin tosi hankalaa ja mä halusin kokeilla sitten, että miltä tuntuu planneroida niin, että siinä on vaan pöytä alla. Ja se oli tosi outoa mun mielestä, koska ne sivut, ne vaan meni sinne tänne ja yhdessä kohtaa se oli mennyt ihan noiden arkkien alle sinne piiloon ja hetken rupesin sitä etsimään, että mihin se on mennyt se sivu, kun se lähti seikkailemaan. Mutta ihan näppärähän se on näinkin varmasti tehdä. En tiedä, tuunko tätä hirveästi harrastamaan, mutta kaikkea pitää kokeilla. Ja sinne
laitoin ensin sunnuntaille ton hedelmäpurkin, kun mä sitten tajusin, että ei, mun tyttären synttärit on silloin sunnuntaina. Ja mä siirsin sen tonne perjantaille, koska meillä nyt ei ole silloin ohjelmaa, kun ei ole mitään kerhoja eikä mitään semmosia. Ja sitten sinne sunnuntaille laitoin ton tommosen kukkaseppele jutskan, minne mä sitten videon jälkeen kirjoitin mun tyttären nimen ja 3V. Huhuu! Aika on mennyt ihan hirveän nopeasti. Ja sitten torstaille mä sieltä vasivihkosta otin tommosen piparimuotoisen tarran, mihin mä kirjoitan sitten, kun noilla mineillä on kaverisynttäreitä tuolla torstaina. Koska silloin on miehelläkin vapaata, kun ei ole mitään kouluja eikä mitään. Niin silloin on sitten hyvä pitää noita kaverisynttäreitä, niin on mieskin sitten apuna siellä hoitelemassa vähän juttuja. Ja sitten lauantaille meni toi cheat meal, tommonen leffa markiisi, mihin sitten jätin tommosen pienen tilan, mihin voi kirjoittaa sitten, että mikä leffa me katsottiin. Ja sitten keskiviikolle toi tehtävälista, tommonen ihan pieni 3 täpän. Ja nyt kun mä katson tästä videolta, niin toi taitaa olla vinossa toi otsikkotarra. Mä nyt en ole ihan varma, että onko toi otsikkotarra vai sitten toi sitrustarra, mikä on vinossa tossa, mutta katsotaan, voi olla. Nää tarrat lähtee tosi helposti tosta sivusta irti, että voi olla, että mä tuun vaihtamaan, jos se rupeaa viikon mittaan häiritsemään hirveästi, niin suoristelemaan sitä tarraa. Ja sitten keskiviikolle ja lauantaille meni noi ostoskärrytarrat ja torstaille toi roskis, koska silloin on minun poikieni roskispäivä. Ja sitten noita tommosia pesukoneita ja jotain suihkepulloja vai mitä noin nyt on. Laitoin sinne merkkaamaan noita siivousjuttuja ja nyt mä puntaroin, että kumpi viikonloppun banneri. Mutta mä halusin ton ohkaisemaan, että toi washi näkyy varmasti sieltä. Ja kuten aina, toi oli vaikeeta saada siihen keskelle, koska K on keskellä, mutta jotenkin noi tommoset, mitkä ei mene suoraan, niin se on tosi vaikea arvioida sitten, että saa varmasti sen niin, että se ei mene noiden päivien päälle, vaan että se on niiden alla. Ja tässä on tarrojen etsimistä ja ihmettelyä ja lenkkareita laitoin muutamalle päivälle, jotta lähtee sitten lenkille, nyt kun ilmatkin on semmoiset, että ainakin toivottavasti on vielä ensi viikollakin, että viittii lähtee, mutta kuten huomaatte, tää oli vaikeeta. Mä selailin ihan hirveästi tarroja ja etsin ja mietin ja kun tää on nopeutettu, niin se ei tunnu ehkä niin pitkältä ajalta, mutta siinä kun näitä tarroja laittoi paikoilleen, niin se tuntui kyllä ihan ikuisuudelta. Koska tosiaan tästä puuttu semmosia tarroja, mitä mä tykkään yleensä käyttää fullboxien lisäksi, mutta kyllä mä nyt oon ihan tyytyväinen siihen lopputulokseen. Ainakin mä sain nyt merkattua kaikki meidän ensi viikon menot sinne. Sehän on tärkein, että planneri on funktionaalinen ja se pitää ajan tasalla, eikö niin? Ei sillä niin väliä, miltä se näyttää. Mutta tää on melkein valmis. Tänne ei enää montaa tarraa tuu. Noita tommosia, mitä noin nyt on, bannereita. Ja nyt tässä kun mä katson, niin mun olisi pitänyt laittaa toi mintuvihreä ehkä jonnekin muualle, koska tohon sitrukseen oli tarkoitus kirjoittaa, että ei koulua, mutta ehkä mä muistan sen ilman sitäkin, että ei ole koulua, kun on lasten kaverisynttäreitä keskellä päivää. Ja sitten tässä mä selailen noita muistilappuja, mitkä mä laitoin tonne sivuun pois tosta pöydältä, että ne ei näy tuossa kamerassa. Katon, että mä oon merkannut varmasti kaikki menot, ettei jää lapsilta sitten jotain tärkeätä sieltä listoilta. Mutta tässä on nyt valmiina. Ja nyt mä laitan sen tonne planneriin takaisin noi sivut.
Noin. Kiitos seurasta. Heippa!